Eurooppalaisuus on näkynyt mulle futsal-pelaajana, kun naisillekin on tullut EM-kisat tässä viime vuosien aikana, niin ollaan päästy pelaamaan tosi kovia maita vastaan, merkityksellisiä pelejä. Toistaiseksi vain EM-karsinnoissa, mutta toivottavasti vielä joskus kisoissakin. Ja sitten ei mulle henkilökohtaisesti, tai en ole käyttänyt mahdollisuutta, mutta on huomattavasti helpompi mennä eurooppalaisena niin kuin EUn sisällä pelaamaan, pystyy menemään koviin sarjoihin, ei tarvitse hankkia mitään työviisumeita tai vastaavaa, niin semmoinen mahdollisuus on, mutta en ole toki itse sitä käyttänyt ainakaan vielä. Maajoukkueessa pelaajat pääsee käyttämään ääntää lähinnä sillä, että meillä on tosi keskusteleva kulttuuri, että kaikki kyllä saa äänensä kuuluviin täällä, jos haluaa, ja sama kyllä seurajoukkueessakin, missä itse on ollut. Ja sitten äänestäminen, sitä tapahtuu ehkä vähän vähemmän maajoukkueessa, toki ollaan niin vähemmän aikaa. Seurajoukkueessa se on jotain arkisista asioista, kun aikatauluista saadaan äänestää. Ja sitten molemmissa toki kapteenivalintaan on saatu vaikuttaa äänestämällä. Totta kai kuukauden pelaajat, mutta sekin tapahtuu meillä seurajoukkueessa keskustelutyyppisenä. Sitten sitä vähän niin kuin äänestetään, jos on monta vaihtoehtoa, niin niistä. No, Suomessa huomaan sen, että me ollaan osa Eurooppaa. Aika monestakin asiasta ei ihan tiedosta, mitä kaikkea vaikka EU-direktiivit määrittää meidän elämässä, mutta totta kai ensimmäisenä tulee mieleen valuutta, mikä on yhteinen meillä kaikilla. Ja niin kuin eurooppalaisuus näkyy opiskellessa sillä lailla, että oli tosi helppo mennä vaihtoon. Itsekin käytin sen, se oli halpaa ja helppoa mennä Euroopan sisällä vaihtoon. Ja työelämässä, onko se sitten eurooppalaisuutta vai kansainvälisyyttä, niin on englanti työkielenä. Ja tosi paljon totta kai tehdään niin kuin yhteistyötä ja työmatkoja Euroopan sisällä. Mun mielestä äänestäminen on tosi hyvä vaikuttamiskeino just sen takia, että siinä jokainen pääsee vaikuttamaan, kun se ei ole enää keskustelua, vaan se on äänestämistä. Jokaisen ääni tulee kuulluksi ja jokaisen ääni on yhtä arvokas. Se on ihan sama, onko se Suomen presidentti vai futsal-pelaaja, niin sun ääni on yhtä arvokas. Euroopassa päätetään tosi paljon asioita, jotka näkyy meidän arjessa. Niin mun mielestä äänestäminen on sen takia tärkeää, että sä voit valita, ketkä meiltä menee edustamaan Suomea ja meille tärkeitä asioita EU-parlamenttiin. Esimerkiksi ihmisoikeuksia ajetaan ja valvotaan Euroopan parlamentin tekemillä lainsäädännöillä ja sitten me voidaan vaikuttaa, että niitä asioita, mitkä meille on tärkeitä, niin niitä oikeasti ajetaan siellä.